Eräänä päivänä, kun vuoden pisin muikku Pipi oli ovella, Nuuskanen sanoi lähtevänsä matkalle. Nuuska, minne sinä olet? En pala. Eipä voinut Nuuska. Tuntuu mukavalta. Minä en ole moksiskaan. Sinä oletkin paksu. Mikä hätänä? Maanjäristys. Isä, äiti. Isä, saapasta. Oh, tuolla. Muumipeikko, anna minun katsoa. Minun vuoroni on ensin. Nyt se näkyy upeaa. Sehän oli iso maanjäristys. Niin oli. Maanalainen tulivuori tuntuu purkautuneen. Tätä minä pelkäsinkin. Poit. Muumimamma ei pääse enää keittiön puuhailemaan. Huomenta. Katso, miltä alakerrassa näyttää. Kaikki vallassa. Tämä on todellinen yllätys. Mennään heti herättämään pappa. Mennään heti herättämään niiskuneiti. Onko joku kotona? Me parasta. Emmekö saa vieläkään aamiaista kuolen? Asuuko täällä joku? Voi jäädä lukussa. Asussa. Luulen, että talo on tyhjä. Tui! Just! Tui! Tämä. Kuka vittu pilailee minun kanssani? Sinä! Mitä näillä vivuilla tehdään? Tui! Mikä ääni se on? Mamma, etkö sinä kuule? Kuulenhan minä. Aivan kuin maanjäristys taas koettelisi meitä. Älä ole huolissasi, siis. Mikä lienee? Tämä talo on vittu hullu. Arvasin sen ensi näkemältä. Hoi! Muumimamma. No mikä nyt on hätänä? Voi taas. Oi, pöytä hävisi. Muumimamma kuuli. Hauskaa, että hän pitää kuulostamme.